No niin, terve, meikäläisen nimi on Jontteloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon nimi on 21. syyskuuta 2021. En mä osaa, tai en mä keksi enää videon nimeni. Niin katsotaan, jos illalla tulee tälle neljännelle videolle joku nimi, mutta tälle on vaan tämmönen juttu. Juu. Ande. Hm? Se oli lempinimi. Joo. Ande. Mä laitoin jo video päällä. Joo, tän on ollut niin ärsytyspäivä täällä, että kaikki ärsyttää. Kyllä mä tulen kaikkiin liikunta, se oli vitsi, mitä mä sanoin siellä töissä. Joo, okei. Luulinko sä oikein? Luulin, että sä sanoisit ihan tosissasi. Mä luulin, että sä oot ihan tosissasi. Mä en jaksa tulla. En mä oo samanlainen kuin se tyyppi, en mä jaksa tulla. Mä ajattelin, että jos se on just nytkin rupes vaan jotenkin väsyttämään, ei innosta tai jotain. En mä oo samanlainen kuin se yksi herra. Se yksi herra voi ottaa sitä mallia kylläkin, että sitä en mäkään tule. Eikö se jo ennestä jo sanonut? On se sanonut jo. Mä jatkoin taas. Jatko. No joo, mitä huomenna pikkulauantai. Pikkulauantai maratoni taas tulloopi. Joo. Joo. En mä tiedä, mitä huomenna vois tehdä. Mulla on taas taidekerho. Ikooni. Ikoonimaalaus. Pääsin jatkamaan taas sitä aihetta. Kyllä mun maalauksia on yritetty vaikuttaa. Voi sanoa, että älä tommosia maalaa. Näin minun video. Älä sitä laita. Niin. Mä laitan millaista mä itse haluan, niin, eikä? Niin, joo. Okay. Joo. Ja kun ikoni on aika uskonnollinen taidemaalausharrastus, niin se voi olla, että se voi joitain ihmisiä häiritä. Vaikka mä ite oon kauhean uskonnollinen kyllä ite. Nonni, se tuli videolle. Ei se haittaa. Ei se tule kenellekään yllätyksenä. Black Metal jäijä. Ei tule kuule toi kenellekään. Black Metal jäijä. Mut en mä noit ruppe tärveilemään, ne on mun tekemiä ja ne on aarteita siinä, missä minun muutkin taulut. Niillä on jokaisella oma tarina. En jaksako mennä kävelylle vai mitäs pelistriimata. Mee vaan, se piristää. Kato. Sä saat paremman mielen. Itse asiassa, mulla on joskus, kun mulla on ollut huono fiilis ja mä olen ollut vanhemmilla, niin mä oon ollut ihan suutuspäissä ja lähtenyt kävelylle. Sitten kun mä tulin kävelyltä takaisin kotiin, niin oli parempi fiilis. Testas sääkin. Vedät oikein niin kuin kunnolla, niin kunnon lenki ja tuut kotiin. Mieli rauhoittuu. Otat jotta hyvää musaa. Ja vaikka mä olekaan siinä messissä, niin ajattele
perässä päästänytkin. Meet kiertämään vaikka joku tuttu lenkki jostain. Se voisi helpottaa. Kokeile ihmeessä. Se mulla ainakin se toimii. Tuskin. Kyllä se ainakin mulla toimii. Mä ajan se on moro.